No niin, tässä ollaan taas jännän äärellä. Olisi tämmönen vanha 67-68 jäänyt, tyhjäksi jäänyt tuota talo. Keski-Lappiahan tämäkin on. Ja tuota, tää on vanha asutustila. Täällä on rakennuksen pohjia on muutamia tuossa. Tuossa on kuulemma ollut navetta. Ja tuota, tuonnempana sauna. Ne on purettu pois, niistä ei ole enää käytännössä mitään näkemistä. Talo on vielä jonkunnäköisessä kuosissa ulkoapäin. Siinä on tuota kohtuullinen katto päällä, että runko on säilynyt. Runko on säilynyt kohtuu ehyenä. Semmonen tarinahan tässä on takana, kun kävellään vähän lähemmäs, niin näkee tuosta, että tuota kivijalka on pikkusen jo pettänyt. Ja tuota ikkunan karmeja on irroteltu. Elikkä tuota tarkoittaa sitä, että täältä on niinkö jälkikäteen sitten käyty hakemassa glaseja pois johonkin parempaan käyttöön. Mutta tuota, mennäänpäs tuonne niin kuin sisätiloihin. Jos tuosta nyt sattuu tuosta kuistin puolesta vielä pääseen sisälle, se on vähän siinä ja siinä. Hyvän pusikon on kasvanut pihalle, ettei siinä saa nähdä, miten tästä äijä pääsee läpi. Mutta tuota mennään kokeilemaan. Ja. No niin. No, rohkea rokansa. Tätä ennen sanottiin liskuksi. Tämmöstä. Ja minunhan se pitää tietenkin käydä kokeilemassa, että putuaako se katto sieltä alas. Kattokaa nyt. Ovi on pantu kiinni. Jaha. Täällähän on kaikenlaista. Pitäisikö panna valo päälle? Noin. Tässä meillä on tällä vastassa. Tää on kuule Lapin kansa vuodelta 65. Eli aika lailla ilmeisesti niin kuin loppuaikoja, kun täällä on yleensäkään asuttu. 60. No, mulle sanoo tää kaveri, joka mulle tämän paikan kertoo, että 60, olikohan se 7 vai 8, kun täältä on sitten lähetty. Ja tuota, tällä lailla. Siinä on tuommoinen, olisiko ruokakomero ollut? Tai vaatekomero. Nämä on vähän semmoisia, tää ulkoapäin näyttää, kun on pikkuikkuna, niin moni nykyihminen kuvittelee, että siinähän on vessat ja suihkut ja kaikki, mutta että sen ajan taloissa, kun tämäkin on ollut, niin ei paljon ollut. Uunin luukot on pitänyt repiä irti. Tää on itse asiassa koko paikka vähän tämmönen, että tuota tästä on tuota joku ilmeisesti tykännyt, kun on särkenyt. Se on semmoista hommaa, että sitä minä en ymmärrä. Mutta saahan siitä moittia, vaikka kuinka ei se siitähän kummen. Joo. Jaa, se on tehty tuolla lailla. Siinä on tuota rappauksen alla kanaverkko pitämässä, vaikka pystyssä. Ja siihen on jäänyt joltakin nuorelta mieheltä pyhäkenki. Joo. Tämä ei ole ihan niitä kaiken vanhimpia, mutta tyyliltäänsä, että tässä on kuitenkin ollut jo tuommoiset isommat ikkunat ja näin. Mutta tuota muhatalo ja sitä rataa. Täällähän on oikein kirjallisuutta. Mikähän tämä on tämä opus? Tää on joku
kaupunkeja Berliini ja appelsiinilehto Espanjassa. Ei pysty päättelemään mikä tuo. Mutta on joo. Kaikki on pitänyt nyppiä irti. Paperit seinistä ja ovet potkia kappaleen. On täällä kyllä niin tosiaan tästä on väliovia viety ja sähköpuolen katkaisijoita ja kaikkia semmoista. Ei tämä nyt ihan, minä sain semmoisen käsityksen, että mä olisin vielä ollut niin kuin ehjämpi kuin mitä tämä onkaan, mutta niin. Onhan tässä nyt jotakin katsottavaa teikäläisille. Et sillä lailla. Joo. Tää on niitä, kuitenkin niitä sotien jälkeen tehtyjä asutustiloja. Ja tuota niin, niin. Sillä periaatteellahan ne on näitä tehnyt, että nopeasti pitää päässä asumaan. Että lankkurunku ja lauta molemmin puolin ja muhat väli. Ja sillä selvä. Että tällä sähköt on tullut. Ja. Onkohan tuossa kolme ollut noita pääsulakettavissa. Sekin on pitänyt lyödä rikki. Pieniä komeroita. Ja sillä lailla. Tähän täällä. Ei oikein saa selvää. Pientä tuommoista, mitä tuota se lippua seinistä rivittynyt. Sitähän täällä riittää. Ja. Olisiko tuossa ollut joku kamina, kun se on kerran lähtenyt matka. Uunin pellit on viety ja kaikkia semmoista. Mutta tuota, tämmönen. Tästä on vähän vaikea sanoa mitä oikein viisasta, kun tuota, niin kuin näkyy, niin kaikki on enää pitää vähempi viety pois. Tähän tuu joku puulaatikko. Ei enää lue mitään. Siellä näyttäisi olevan kylmä kellari. Olisiko tämä huone ollut keittiö? Voi olla. Tämä on keittiö. Joo. Ja tuota, monestihan vanhoissa talossa oli tuolla, ettei siinä mitään erillistä jääkaappia ollut. Siinä oli tuota niin, niin, pieni komero lattia alla ja siellä sitten tuota niin, säilytettiin pottuja ja sun muuta kaikkea tämmöistä tärkiä, heti syötävä. Tässä näitä sanomalehtiä kaikenlaisia kyllä. Ja katoppa nyt. Oi herranen aika. Tuhmakettu. Kyllä. Tähän sarjaan kuuluu servakirjat. Pelle Karvakorva Lelumassa ja niin päin pois. Ja siellä oli omistajakirjoitus. Emme me tuota teille näytä kyllä. Siinä olisi niin kuin yläkertaan rappuset kans, mutta niin. Onkohan noista enää menemistä? Sirkku, palasokeri. Semmosta tuntuu, että tää pakkaus on samannäköinen vieläkin, vaikka ei ole kyllä. Tää on sahattua sirkku, palasokeri. Tuommoista ei ollut enää ihan vasta. Kuusimetsän salaa. Tää on joku satukeri. Ja. Käymänpäs nyt vilikaseen täälläkin. Rappuset kyllä ratisee siihen malliin, että onkohan tämä nyt ihan viisasta. Mutta tuota, meikäläistä ja viisautta harvoin kytketään yhteen muutenkaan, niin käymänpä nyt katteleen täälläkin. Näyttäisi olevan rungolle ja vielä muuten itse asiassa ihan hyvä talo. Sillä lailla. Että vaikka tämä on päässyt vähän tämmöiseksi, niin katto on tuota pitänyt ja talo ei ole kastunut.
Nyt täytyy kyllä sanoa, että tuossa on sen näköistä, että onkohan tuonne mitään asiaa. No sehän selviää äkkiä. Tää on niinkö normitalo silläkin lailla, että vanhoja lehtiä on valtava määrä. Mutta mikä me niitä aleta sen kummemmin penkomaan. Se on semmoista se. Täällä mitähän nämä? Eikö nää jotakin valusidoksia? Tuommosia. Piippukin olisi kunnossa. Tästä kuule vielä joku, jolla virtaa piisaa, siis ei meikäläinen, niin tekisi vaikka talon tai kesämökin. Tää ei ole ollenkaan siinä kunnossa, etteikö sitä siitä selviäisi. Joo. Kyllä nämä on niinku normaali autiotalon vintti, että paljoltikin siellä on vanhoja lehtiä ja yhtä vanhoja kenkiä. Ja vanha käsilaukku. Mutta vuoret pursuaa ulos, että tuskin siellä mitään näytettävää on sisällä. Joo. Nyt täytyy melkein sanoa semmonen seikka, että täskähän meidän lähtee kuule menee näitä portaita alas. Yhtään ei pelota, kun katsoo näitä rappusia, niin kiipeillä tämmönen kevyt kaverikaan kuin meikäläinen näissäkö. On aika hyvän näkö, kuntoisen näköiset. Näin. Huonekalusteelle jäänytkö tuommoinen? Siinä on kuule selkänojatuolin toinen puoli. Mutta joo. Tää on kyllä aika lailla tarkon niin päässyt siihen kuntoon, että kylänpojat on purkanut tämän niin sanotusti runkorakenteeseen asti. Että joka haluaisi, niin sitä olisi helppo jatkaa. No joo. Enpä minä osaa tästä sen kummempaa kertoa. Niin kuin tosiaan sanottu, niin lähetty tästä on 60, oliko 7 vai 8. Ja sitä rataa. Mutta minäpä lähden selvittää, että pääsenkö minä hengissä tästä hiireliskusta pois ja palataan seuraavassa jaksossa, jos semmoinen sattuu tulemaan. Ei muuta kuin kiitoksia niille, jotka katsoivat tämän ja morjens!